Siis hopea on tämmöinen aika kylmä ja neutraali materiaali, kun taas niin kuin puu on tämmöinen hyvin lämmin ja henkistynyt materiaali. Ja se on aika vahva kontrasti, jolla voi tehdä asioita. Viskoosi on oikeastaan luonnonmateriaali, se on tehty puusta ja se lanka putoaa kauniisti ja heijastaa valoa ja se myös, että nämä langat liikkuu ilmanvirrassa, se antaa semmoista elävyyttä niihin töihin. Mulla on hyvin voimakas suhde keramiikkaan ja saveen, eli sitä voisi kuvata yhdellä sanalla, eli se sana olisi rakkaus. Suomalaisena se sana merkitsee minulle se, että elää vuoden aikojen 4 vuoden ajan mukaan.